kistiltä. Katsotte chatti. Kiitos. Yes, yes. No mitä? Saatteko me monsteri ylös? Joo, minä oon tässä. Teillä on kuule masa ääni, että sori poja. Häh? Tuli masa. Tuli. Vittu. Ei muuten semmonen sitten, että joskus nämä viholliset on tajuttomia, että tulette ohi, niin lopetelkaa ne. Pääosumalla. Se on vastaan Geneven sopimus. I don't give a fuck. Tämä on peli, ei todellista sataa. Lähdetään pojat Northwestiin. Eikö paikkaa ne vielä ihan? Joo, no otetaan asemat tähän muurille. Lopetettiko tän jo? Joo. No en mä. Eikä kunnossa. Tuolla näkyy jotakin tuolla rakennuksen kuistilla suoraan nortissa kaukana. Joko Intelli tai sitten joku ukko makaa siellä. Olisiko mahdollisesti, tai sitten se ei ole mitään. Tuo mikä on tuolla puitten välissä, kolmen puun keskellä tuolla tosi kaukana. Täällä on kaksi tajullista niin sotilasta. Onko ne mulle näkymättömiä nuo äijä? Sulla ei oo siis sitä modia? On. Kyllä näillä pääsin se ISIS ja kaikki muutkin homot. No, tässä ne makaa. En mulla ole miten ne. Mitä vittu? Oh, aijaa. Kuka ampu? Minä ammun noita tyyppejä. Tumma. On hyvin ne näkyy. Johat vaan meitä vaikka nää on vihdy. Me tosiaan oli tajuissaan vielä, tai tajuttomina, mutta hengissä. No sitten. Ihme kun minä en kuule enkä näe niin. Täällä katolla joku makoilla. Joo, siellä on yksi. Tapoin tuonne ylhäällä. Mitähän se bladeit sitten? Monsteri kiipee ylös. Tällä on kyllä M4. Näillä on jenkkiuniformut ja jenkkiaseet. Näillä on silti huput päässä ja kaikki. Muuten tyhjä. Kyllä mulla oli Leipzig op for tuossa Leipzig. En pääse alas täältä, kun mä en nyt saa näitä tikkaita. No joo, etitte mitä salakku. Täällä mä nyt tanssin sitten, saatana. Ykkönen omalla vastuulla. Niin. Aivan sama. Annetaan vaan olettaa, että tilanne on hallinnassa. Mitenhän mä kuolen, jos mä en näe vihollista? En tiiä. Ja laita aseikin selkeästi. Vähän se kuulostaa kyllä pahasti siltä, että sulla ei varmaan päällä se modi. On. Se voi... Oh. Mä just kävin työpäivällä katoa Blavid Sixin, niin... Siellä oli se Lössössö Opford. Niin just. Seuraava talo on tyhjä. Se on tyhjä. Onks se käynyt tän päällä? Päällä. Hatullinen paskaa housussa. Housussa ja housussa. Hatullinen. Mä en täältä ei kyllä löydy mitään. Ei sitä välttämättä, siis
eihän näissä kaikissa kylissä välttämättä oo sitä Intelliä ollenkaan. Täällä oli sentään saa jotain ammuttavaa. Niin, kiva niinkin, että jos ei oo Intelliä, niin saa jotain ampua. Hitto kun tuo kalja kusettaa. Toivottavasti muuten se toinen joukko ei oo muistanut ampua niitä vihollisia tajuttomia sitten. Ryhmänjohtaja, saanko luvan mennä ajoneuvolla ja käydä kusitaulua? Joo, onko se sisällä? En ajoneuvoa, paitsi sinun kuin penkille. Hei, entäs ykkösen kanava on ollut? 122. Kopeinen kuu. Tässä tulla rajatilalla ikävä kun noin juoksi. Mikä tuolla paukkuu kaukana? En tiedä, kun eivät ilmoittaa. Sillä on. Ei olisi voinut ottaa lippaa auki. Joku savu pallaa tuolla suunnassa South East. Ja jonkun tankin ainakin tuos. Mennään tähän hengään näin. Vada! Räjäyttivät ton mökin paskaks, niin varmaan siellä olisi ollut Intel. Onko tuota aikaa ottaa autosta lipas? Ei, kuule. Yks isisin taistinen siellä kyllä. Pitkälti tässä pystyy auto palikassa olemaan. Autossa olemaan kyydissä. No sehän on pitkä ollut jo. Ykkönen on kierrellyt täällä eikä ole löynyt mitään. Onko se ollut pitkä? On se ollut. Muistaakseni AG-matkinassa. Loistava. Ja turhaan reksis. En. No, onko se ihan Arma Vanilla ominaisuus? Saatko tulla jossain vaiheessa? Hyödyttävä Vanilla. Ei aja ykkösen. Kyllähän on paljon sitä aseikkäntipaikkaa meillä. Ei mukava ole jäänyt tässä. Mä joo, hyvä toiminta. Lähdetään kuorten liikkeen. Tässä te luulee. Täskään meidän koittaa joku noista asekätköistäkin ja tuota, eikä vaan ehtiä niitä. Toivottavasti. Ei, kun se vielä haluaa, että me käymään tuon säksäkki kattomassa. Johto käskee, mortit sanoo. I'm blind. Aloittaa sitä sivuilleen, puutin tosi ehdolle. Tämä on aurinkolasi. Haluatko ne? Ei kiitos, en käytä. Ei vai combat Googlesta. Mutta on tuolla Google Chrome Exit. Vittu on aika paljon näitä hiulla. Tää ajoneuvoa pitäis kyllä mun mielestä suojella, ettei tämä vahinkoita, koska meillä on täällä elintärkeitä ammuksia sen muuta. Täällä on kaikki. Ennemmin kuin että rinnäköijää tällä ajoneuvolla, niin se kannattais aina jättää johonkin ja rinnäköijän jalan. Jalan mieluun, äänestä jalan. Ei nytkään. Mutta mennään vihollista, niin mä puhutaan. Meitä ammutaan jostain. Mä en kuulu edes laukauksen. Lapsekkää. Minä kuulun.
aja sivuun johonkin. Mä ajan muurin. Sinkomies saatu vestistä. Ilmoita johtovaan. Joo, mistä puhuttu vestistä? Sinkomies. Se ampui tuota vaunua, johtovaunua se sinkomies. Äijä, minä en nähnyt sitä ehkä. Mulla on kyllä 20 lisää vielä. Nää vaan nää meijän toimintaa, niinku jos vihollinen ampuu, mä varmaan esiin tuvelu. Uus sinkomies samassa suunnassa. Lataan. Sinkomiestä vestissä johtunut tiedoksi. On se ajan ollut. Tippu. Kaatuu. Ei näin. Me vedetään punkisti. Rennosti vaikka ollaan taistaa. Minä olen semmoinen kupuminassa. Eihän meillä oikeastaan mikään hätä täällä. Ei, mä en ole meillä mun päivä. Mitä sijaa teitä? Kestää vaikka. Ei hummari kestä kovin. On se. Arnold Schwarzenegger kummi. Vaikea ampua tällä, kun liikkuu ajan. Aja vaan. Aja riittää. Tähän kaikki kuntoilla käytetty. Onkohan nää pakka? Ja sinä hyvää, että mä saapun sinne päivänä. Tai olet minun käsin jatkuvaa kohtaan, kun on rengikautamissa. Kun on kytkeä pois liikkeelle lähtiessä. Kyllä, koko ajan. Kopeinen kuuluu. Johto sanoo, että pitää suojata vähän paremmin. Sitten vähän tuntaa. No kyllä, tässä on ammuttu kaikki mitä on nähty ja vähän semmosiakin jo tehdään. Oli nootti, että saatana tukke, ei perkele. Kerro millä tätä on. Ykönen sai. Saatana onanoita patella aksa suoli. Ne halusi johonkin parkkerata, mutta sitten ne on jäänyt kokoon. Kyllä rinnalle. On rakennus suoraan vestissä. Täällä katsotaanko. Toisella pulon kukka. Siinä on ISIS taistelija. Käymyksen vasemmalla puolella. ISIS äänisi, niin täällä katsotaan sitten. No mulla voi hypätä jollain. Mä en tiedä mihin se katos, mä ammuin sen perään kyllä, mutta se juosti lopuskien sen. Vestistä. Vestissä on rakennus, niin sen vasemmalla puolella juos ISIS taistelu. Heti se rakennus, minkä nyt näette jo siinä suoraan vestissä, lähirakennus. Sen vasemmalle juos ISIS. Mäkin jätän auton tänne. Muurille asemiin. Ota oikealla.
Ykkönen. Vasen näyttää tyhjältä. Ei sitä näy sitä ruumiinakkaan sitä jätkää, joka juosta. Kakkonen tukee meitä ylärinteestä. Etenenkö mä tältä puolelta vai suojaanko tästä? Käsky tuli edetä, hiljaiselta näyttää kuulemaan lämpökamerasta. Mä kyllä näin sen jätkän tänne juoksevan, että jossain se täällä on. Niin se voi hävitä se tyyppi. Kuoliko se sitten meikän KK:hon johonkin tonne? Minäkään jätkät noutaas auton meren joukkoon. Sisällä. Eikö muu? Ensimmäisessä rakennuksessa oikea. Tuohon. Tyhjää. Ja jätillä kun se on aato, niin eikö johtavaan uppereää vuoro? Täällä minä oon tulossa johtovaunun perseeseen. Hyvä. Laukauksia Northwest. Täällä on jossain maantien varsin pommikulma kylän keskellä. Hienoa, minä en ainakaan ajanut siihen. Joo, oltais me kuultu sen. Koita olla ajamatta vastakin, menetetään kaikki roinat. Mä haluaisin kokeilla purkassa. Mä haluaisin nähdä vihollisi. Mä en näe vaan leiju. Ykkönen haki oma ansa. Missä suunnassa? South Base. Toinen kerros taisi mennä maa. Joo, makkaa näkyy aseen piippu tosta katon reunan läpi. Siinä samassa mökissä on alakerrassa vielä. Joo, kyytiin kaikki. Niin. Oletteko te nyt ihan varmoja? Täällä on vielä vihollisia rakennuksissa täällä. Sautissa. Käskettiin aatia. Johto käskee, johtoa ei kyseenalaisteta. Johto on perseestä. Missä on ajanut? Se on minun ammuttia. Kokeilin tutkia nuo talot tuossa oikealla, ne ammuttiin sinne perseeseen. Southwestissä olevissa taloissa on vielä vihollisia.
dekkaa sille. Missä se IED on? Sitten me ajata siihen. Siitä se puretansa. Oh, hiljoo! Se on meidän takaa. Eikö se tossa torilla ajalla, missä on tota romua tossa vai? Pitäisköhän minunkin restartata, kun näin nää vihollisia. Voidaan kato vaikka tulla hakemahan sut saman sieltä ja sieltä, jos sä restarttaat, niin voidaan lähteä autolla. Vai jätättekö te minut? No vittu, minä nyt katon, jos se päivittyy se vielä se oppori. Vähän tympeitä, kun en voi kuollakaan varmaan, kun en minä kuule laukauksen. Joo, mutta alusta kato, kun mä en näe vihollisia leijuvia asseita, vaan pyörii tuonne. Oli hyvä katoa, mutta koskaan ei voi tietää, mitä hienoa tapahtuu. Kysypä ennen kuin restarttaat, että voiko ykkösryhmä lähteä hakemaan sen tukikohdasta sitä ajoneuvolla. Meillä ei ole pitkää radia. Että no, haluaako ne häkkiä sitten minut, kun mä tuun takaa sinulle? Niin, minä just sen meinataan, että me haetaan sinut tuossa. Vaan voidaan. No, meillä näköjään tota auton. Yksi jätti voisi lähteä sinne tukikohtaan hakemaan, siellä on jotakin. Hei.